Tanssin ystävät, nämä ovat siis Sami ja Jutan kirjeen sanoja. Meillä on ilo saada tanssia edessäni tänään täällä Raisiossa. Tilanne on meille erityinen, sillä haluamme samalla ilmoittaa, että olemme päättäneet kilpailuuramme. On hienoa saada kiittää kuluneista vuosista kilpaparketeilla juuri täällä Turun suunnalla, mistä olemme molemmat kotoisin, ja erityinen ilo on tehdä se tanssirunsara Boleron kisoissa, joka on Samin kasvattiseura. Ja Sami ja Jutta jatkavat, että olemme tanssineet yhdessä 14 vuotta, joista viimeiset 10 vuotta ammattilaisina. Sami aloitti uransa juuri täällä Turussa vuonna 1990 ja Jutan kotiseura on Salon tanssiurheiluseura Swivel, josta matka on jatkunut tanssien vuodesta 1992 asti. On siis tullut pyrähdeltyä muutamissa kilpailuissa näiden vuosien aikana. Haluamme lausua kiitokset kasvattiseuraillemme Bolerolle ja Swivelille. Kiitos tanssikipinän sytyttämisestä ja kannustuksesta. Kiitos myös aikaisemmille tanssipareillemme. Ja heidän viestinsä jatkuu. Tahdon kiittää vanhempiamme ja perheitämme. Kiitos teille siitä hiljallisesta tuesta ja avusta, mitä olette antaneet niin kärsivällisesti joka hetki. Vaikka tähän lajiin hurahtaminen onkin tarkoittanut, että emme näe nykyään kovin usein, olette aina mukana tanssimassa kanssanne. Liian harvoin muistamme sanoa kiitos kaikesta tuesta. Olette rakkaita. Meillä on ollut onni saada harjoitella ja opiskella tansseja huippupaikassa Balanssistudiolla Helsingissä. Treenisalilla vietetyt hetket ja hieno yhteishenki eivät unohdu koskaan. Lämpimät kiitokset myös Balanssistudiolle ja kiitos ihanat treeni- ja kisakumppanit ystävät. Olette auttaneet enemmän kuin uskottekaan. Kisauraamme mahtuu monenlaisia hetkiä, niin voittoa kuin tappioita, mutta tärkeämpää kuin mikään titteli on se, miten tanssi on rikastuttanut elämämme. Olemme olleet todella onnekkaita saadessamme avuksemme maailman parhaat opettajat. Haluamme kiittää kaikkia meitä opettaneita, erityisesti Anne Glivia, Giancarlo ja Luisa Barbieria, Monika Niinamia, lajimme ulkopuolelta kahta hyvin viisasta miestä Roger Dalia ja Debbie McNamaraa. Erityiskiitokset kuuluvat valmentajillemme Harri ja Nina Antikaiselle. Olette vuosien ajan jaksaneet viedä meitä eteenpäin korvaamattomalla avullanne ja läsnäololla olemme kasvaneet valtavasti niin tanssina kuin ihmisinä. Ilman teitä emme olisi tässä. Kiitos Harri ja Niina, kiitos kaikki opettajamme. Kiitämme myös Suomen tanssijohdon liittoa kilpauramme tukemisesta amatööriaikana ja Suomen tanssiopettajan liittoa ammattilaisvuosina. Kiitokset sponsoreillemme ja kaikille uramme tukeneille tahoille. Vaikka kisaaminen nyt kohdaltamme päättyykin, tanssi jatkuu, haluamme osoittaa kiitoksemme vielä tanssien shownumeron, jolloin osallistuimme viime syksynä Classical Ballroom Showdance MM-kilpailuihin sijoittuen semifinaaliin. Ja meillä on nyt siis kunnia nähdä Evita-musikaalin perustuva esitys Viva Evita, eläköön Evita ja ennen kaikkea eläköön tanssi, kuten he itse sanovat. Olkaa hyvä, Sami. Maybe you're my reward for my effort.
party tonight. It seems crazy, but you must believe there's nothing calculated, nothing blind. Please forgive me if I seem naive. I was never one to force your hand, but please understand, I'd be good for you. I'm not talking of a hurried night, a frantic tumble, then a shy goodbye, creeping home before it gets too light. That's not the reason that I caught your eye, which has to imply I'd be good for you. I'd be surprisingly good for you. Where do we go from here? This isn't where we intended to be. How do we keep all our passions alive as we used to do? Deep in my heart I'm concealing things that I'm longing to say. Scared to confess what I'm feeling. Frightened you'll slip away. You must love me. You must love me. Kiitoksia Sanni ja Jutta kaikista näistä vuosista ja mukavista hetkistä ja tansseista ja kokemusta vielä Coca-Coleron puolesta. Hyvää tanssimatkaa jatkossakin. Ja Swivenin puolesta tietty myös, koska seuraaja oli 2 kappaleita. Kiitoksia kun